Tervetuloa! Meillä on tänään kuvataiteilija Jenni Hiltunen vieraana meidän taiteilijalivessä täällä Orimattilan taidemuseossa. Ja me kohta puhutaan tästä sun näyttelystä vähän enemmän, mikä meillä täällä Orimattilan taidemuseossa on, mutta vähän syväkaivellaan sua sitä ennen. Sä oot varsin monipuolinen taiteilija. Lunttasi eräästä toisesta Orimattilan taidemuseon tekemästä kyselystä sulle, että sä itse koet, että sä oot ensisijaisesti maalari. Kyllä. Mutta mä tiedän, että sä oot tehnyt paljon muutakin, niin mikä sun ties on taiteilijaksi? No sehän, miten pitkältä ajalta me nyt lähdetään liikkeelle, koska sehän on koko elämän mittainen. Että jos ajatellaan, että mä oon lapsena ollut jo semmoisessa lasten ja nuorten kuvataidekoulussa ja sitten mä oon ollut yläasteen jo semmoisella taideluokalla ja käynyt Savonlinnan taidelukion ja sitten sieltä mennyt Turun taideakatemiaan ja sitten sieltä vielä kuvataideakatemiaan. Niin tää on ollut tosi tämmönen niin kuin ihan lapsuudesta lähtien ollut pitkä tie. Miksi just kuvataide? Tai miksi ylipäätänsä taide? No, mitähän tuohon nyt sanoisi? Tuntuu, että mä en ikään kuin koskaan ehkä varsinaisesti valinnut, että taide on mun juttu, vaan se on ikään kuin tuntunut todella luontevalta ja semmoiselta niin kuin itsestäänselvältä vaihtoehdolta. Että mä oon niin kuin jotenkin vaan seurannut sitä tietä, mikä on vaan niin kuin auennut eteen ja sit havahtunut yhtäkkiä siihen, että hei, mä oon kuvataiteilija. Ja sitten koulujen jälkeen mun mielestä se työ vasta oikeasti alkaa. Että koulu on sellaista opettelemista siihen, niin kuin, että mitä kaikkea se kuvataiteilijuus voisi olla. Ja sitten koulun jälkeen sä alat niin kuin hahmottaa, että mitä se ihan oikeasti on. Sä oot tehnyt, eikö niin, että sä oot keramiikkaa, videoita ja kuvataidetta aika monipuolisesti tehnyt. Kyllä, ja mä opiskelin myös grafiikkaa. No niin, just joo. Vielä monipuolisesti kuin muista. Kyllä, ja mulla oli vielä semmoinen yksi hairahduskin siinä välissä, että mä meinasin lähteä tuonne vaatesuunnittelun puolelle. Joo. Että hain sinne taideteollisen korkeakouluun, mutta siinä kohtaa sitten, kun olisi ollut pääsykokeet, niin sitten mä olisin, että ei, kyllä se on se kuvataide. Sulla on aika vahvasti jalan siellä täällä suomalaisessa, sulla on ihan oma galleristikin Forsblom, eikö niin? Kyllä. Täällä? Ja sä oot paljon ollut esillä suomalaisissa museoissa ja on tehnyt hankintojakin sulta. Kyllä. Paljon. Sen lisäksi sä oot aika paljon ollut kansainvälisesti esillä ja sulla on Yhdysvalloissa ja Ruotsissa ja Italiassa ainakin ollut. Yhdysvalloissa on ollut taidemessuilla, mutta ei ole ollut gallerianäyttelyä. Okei, joo. Mutta joka tapauksessa on ollut siellä esillä. Kyllä. Sekin, että sä oot ylittänyt sen kynnyksen, että sä oot siellä taidemessuilla, on jo aika kova juttu. Se on, joo. Niin onko ollut vaikeaa löytää kontakteja niin kuin tuolta kansainvälisesti? Ja sitten mä tiedän, että sulla on muuten Milanossa siis myös galleristi. Kyllä, ja se just on se tavallaan se tie, mikä helpottaa, että jos sulla on ulkomainen galleristi, niin niitä kontakteja syntyy niin kuin sitä kautta helpommin, että se taiteilijan on kauhean vaikea itse lähteä luomaan niitä kontakteja, että varmaan semmoisiakin mahdollisuuksia on joitain, mutta nyt että tämmöinen maailma, missä mä oon, että mulla on galleristi ja näin, niin se tapahtuu sitten ne kontaktit sen galleristin kautta. Mielenkiintoinen asia. Tämä Milanossa oleva galleria. Joo. Niin miten se toimii? No se toimii sillä tavalla, että mä oon nyt tehnyt siellä itse asiassa jo aika monta vuotta, mutta sitten korona teki sen, että se galleria oli kiinni siis 2 vuotta. Ja mulla on ollut siellä 3 näyttelyä. Siinä aikana se on muuttanut se galleria, se on nykyään Milanon aika keskustassa. Ja joo, se on semmoinen, mitä mä sanoisin, ei ehkä ihan niin iso galleria kuin Forsblom, semmoinen pikkasen pienempi keskikokoinen galleria. Eli sä olet löytänyt jonkun henkilön, niinkö? Tai... Joo, siis tämä Mimmo, joka on tämä galleristi, Mimmo Skogna-Miglio, niin hän on, Forsblom on esitellyt mua jossain taidemessuilla, mä en nyt muista missä, jo kauan aikaa sitten. Ja se Mimmo on nähnyt sitten siellä mun teoksia. Ja sitten hän tuli Suomeen katsoa mun näyttelyä ja sitten sovittiin silloin siitä yhteistyöstä. Ja joo, mulla oli ehkä 2014 oli eka näyttely siellä. Se on kiva, se on niinku tavallaan vähän erilainen markkina, että se Mimmo käy eri taidemessuilla ja vie mua niinku näyttää eri maissa. Että Forsblom on suuntautunut tiettyihin kohteisiin ja sitten Mimmo taas toisiin, niin se on mulle hirveän hyvä lisä. Me itse asiassa puhuttiin tuossa ripustuksen yhteydessä siitä, että
kun Italian taidemarkkinat on aika konservatiivisia. On, todella konservatiivisia. Että nykytaide on siis käytännössä 1900-lukua. Joo, näin on. Ja melkein 50-luvulla pysähtyy niin. sielläkin. Joo, se oli, mä muistan, kun mä menin eka kertaa sinne Milanoon, ja sitten mä olin vaan silleen, että missä täällä on niin kuin nykytaiteen museo. Ja sitten ei siellä ole nykytaiteen museo. Niin sitten se on aika jännä, että sulla on kuitenkin niin kuin galleristi Milanossa. Kyllä, ja Milanossa on isoja gallerioita kuitenkin, että sentään. Joo. Onko siinä nyt tämän tyyppisiä töitä niin esillä? On. Joo, kyllä. Mutta kyllä onhan se markkina on siellä semmoinen vaikeampi ja sitten niin kuin sitä aina sanoo se galleristi, että kestää todella kauan, niin kuin, että pääsee siihen, niin kuin, että italialaiset oppii tuntemaan. Niin, että mä mietin sitä, että kun kysyit, että miten taiteilija saa kontakteja ulkomaille, niin Instagramin kautta myös nykyään tosi paljon tulee kyselyitä ja sitä kautta myös on löytynyt kaikenlaista uutta. Ainakin tuntuu siltä, että viime vuosina on vahvistunut, että sulla on yksi teema aika vahvasti esillä, eli naiset. Kyllä, joo. Mutta mistä sä ammennat sun teemat näihin teoksiin? Joo, musta tuntuu, että kun mä aloin oikein miettiä, että kuinka kauan mä oon tehnyt näitä naiskuvia, niin sitten mä rupesin miettimään, että oikeastaan mä oon tehnyt näitä aina. Että kun jos ajatellaan, mitä mä oon piirtänyt jo lapsena ja mitä mä oon maalannut silloin, niin ne oli aina naisia. Ne oli aina tyttöjä ja naisia. Että se oli jotenkin tosi jännittävää nyt niin kuin huomata se. Ja sitten ikään kuin se tekniikka ja se tavallaan se työskentelytapa on vaikuttanut siihen, että mikä se lopullinen niin kuin ilmaisu on ollut tai mitä siitä on tullut. Mutta taustalla on kuitenkin ikään kuin aina ollut se niin kuin figuuri. Mutta sitten mä sanoisin, että tämä niin kuin tunnistettava tyyli, mikä mulla on nyt, niin alkoi kehittyä siinä joskus 2010-luvun niin kuin jälkipaikkeilla. Että mä sain mun ensimmäisen lapsen 2014 ja mulle tuli siinä kohtaa tosi semmoinen niin aika hyvä breikki, että mä olin äitiyslomalla ja mä aloin miettiä niin eri tavalla sitä tekemistä ja mihin suuntaan mä ihan oikeasti haluaisin mennä. Mä otin kaikki ne niin kuin vaikutteet, mitä mä oon nähnyt ja kaikki taidehistoria ja kaikkia kelasin ne kaikki uudestaan ja että mikä tää niin kuin mun niin kuin intohimo, mikä mun niin kuin suunta olisi. Ja siinä kohtaa se alkoi niin kuin hahmottua. Onko sulla jotakin esikuvia taiteilijoina? No on tietenkin paljon, tosi paljon esikuvia ja niitä löytyy koko ajan lisää, mikä on mun mielestä aivan ihanaa tässä ajassa, kun nyt nostetaan niin kuin esiin niitä taidehistoriassa unohdettuja tekijöitä, naisia nimenomaan. Ja se on mun mielestä ollut ihanaa, että sitä kautta on myös löytynyt nyt kaikkea uutta. Että hei vitsi, kun mä olisin tiennyt tämän silloin, kun mä olin Savonlinnan taidelukissa. Että silloin mä yritin just etsiä kaikkea hirveästi kaikkea vaikutteita. Ja silloin tietysti niin kuin sitten jotain suomalaisia löytyi ja näin. Aika ennen internettiä, niin ei ollut tietoa niin paljon saatavilla ja muuta. Niin. Mutta yksi semmoinen suuri vaikuttaja ehkä on ollut Alice Neel, amerikkalainen. Ja kuvanaisia. Kyllä, nimenomaan. Kuvannut myös kyllä sitten muutakin, mutta erimmäkseen kuitenkin henkilökuvia, portretteja. No, vaikuttaako sulle tietyllä tavalla siihen teoksen, niin kuin, sanotaanko siihen inspiraatioon, missä saat sen teoksen, niin myös se materiaali, millä sä oot toteuttamassa sitä teosta? Vaikuttaako se jollakin tavalla siihen, mitä sä valitset siihen teoksen kohteeksi? No, kyllä se mun mielestä vaikuttaa. Nyt mun on hirveän ehkä vaikea eritellä millä tavalla, mutta kun lähtökohtaisesti kuitenkin mä aina tiedän, että millä materiaalilla mä oon niin kuin lähdössä tekemään just sitä ideaa, niin kyllä se on jo siihen vaikuttanut sillä tavalla jotenkin siihen valintaan. Kyllä. Ja myös koko vaikuttaa tosi paljon. Joo. Sulla teema aika vahvasti on siis se nainen ja naiseus, mutta kerro vähän sitä sun työprosessista, miten sä päädyt sitten valmiisiin teoksiin? Joo, se onkin semmoinen vähän mystinen, koska sitä on vaikea niin kuin sanoa, että miksi just tekee niitä valintoja juuri sillä hetkellä. Mutta mun työskentelytapa on sellainen, että mulla on semmoinen aika valtava kuva-arkisto ja mä just yksi päivä kattelin, että siellä on siis yli 10 vuotta vanhoja kaikkia kuvia ja materiaaleja. Siellä on myös kaikkea väriyhdistelmiä, siellä on tilakuvia, puutarhakuvia, siis kaikkea mahdollista, mutta enimmäkseen tietysti niin kuin muotikuvaa ja tämän tyyppistä. Ja
sitten kun mä lähden tekemään uutta vaikka näyttelyä, niin mä katselen sitä mun arkistoa. Ja sitten se on jännä, miten niin kuin jokaiseen prosessiin sieltä jotenkin valikoituu aivan uudenlaisia niin kuin teemoja. Yhtäkkiä sieltä arkistosta alkaa niin kuin nousta jotain ajatuksia. Ja musta tuntuu aina, että vaikka mä oon katsonut sitä mun arkistoa niin kuin miljoona kertaa, niin mulla on joka kerta sellainen olo, että hei, mä en muista tätä ollenkaan nähneeni. Että sieltä jotenkin niin kuin huomio alkaa kiinnittyä eri asioihin. Ja sitten mä niin kuin lähden niin kuin tavallaan seuraamaan sitä, mikä sieltä nousee. Että se voi olla just joku vaikka vaan väri, tai se voi olla joku asento, tai että hei, olisipa hauska just tutkia tota tilaa, että mitä tässä tilassa voisi tapahtua. Se voi olla niin kuin monenlainen. Onko sulla myös tietoinen valinta, että sä käytät aika vahvoja värejä? No kyllä, joo, se on. Mä aina yritän välillä sitten mennä semmoiseen vähän niin kuin murretumpaan ja semmoiseen niin kuin vähän hillitympään väriskaalaan, mutta mä huomaan, että se on vähän semmoista aaltoilua, että mä käyn siellä, mutta sitten mä aina palaan kuitenkin takaisin. Et joku niissä sitten kuitenkin viehähtää. Ja sitten se, jotenkin se värien yhdistely on musta vaan todella nautinnollista, että millä tavalla niin kuin värejä voi aina yhdistellä eri tavalla. Ja mä huomaan, että jossain prosessissa saattaa tulla vaikka, että hei, nyt mä oon käyttänyt tosi paljon keltaista, että nyt mä haluan käyttää jotain muuta väriä. Tulee semmoinen niin kuin ihan tietoinenkin niin kuin halu tutkia jotain toista väriä. Tullaan tähän Orimattilan taidemuseon näyttelyyn, joka sulla täällä on, ja se on Summer on Paper. Kerropa vähän tästä näyttelystä. Joo, tää oli semmoinen, että tämä idea tuli jo vuosi sitten täältä museon suunnalta, ja sitten lähdettiin niinku miettimään vähän silleen yhdessäkin, että mitä täällä voisi olla. Ja aika nopeasti selvisi, että mulla on myös muitakin näyttelyitä, ja mietittiin, että millä tavalla tämä voisi niinku, sitten olla niinku erilainen kuin nämä muut tulevat näyttelyt. Ja sitten päädyttiin tähän paperipohjaiseen näyttelyyn. Ja se tuli myös siitä, että mulla on tosi paljon, mä oon työskennellyt monta vuotta tämän paperin kanssa, ja mulla oli työhuoneella rullakaupalla niin kuin tätä materiaalia valmiina ja noita isoja teoksia, mitä ei esitetty koskaan missään aikaisemmin. Niin tää oli sitten se idea. Onko paperi sellaisena, koska meillähän nyt on aika poikkeuksellisesti, että isoin osa näistä ei ole kehystettyjä, että usein paperin näkee kuitenkin kuin kehysten sisällä, niin onko paperi haastava jollakin tavalla välineenä? No siinä on ehkä just toi ripustuksellinen haaste, mutta muutenhan paperi on mun mielestä aivan ihana niin kuin materiaalina. Se on hirveän semmoinen välitön ja helppo, ja mulla on nämä arkit yleensä, tää mun peruskoko, mikä on tämmöinen 76-56, niin mä tilaan näitä ja mulla on niitä siellä pinossa, ja sitten mä vaan aina otan niitä, kun tuntuu siltä, että hei, tänään olisi kiva tehdä paperiteoksia, ja mä tykkään tosi paljon kyllä tehdä sille. Se on niin kuin erilainen pinta työstää kuin kanvas. Joo. Nyt mä oon muutamia kertoja sattuneesta syystä ollessani töissä täällä, niin myöskin päässyt kiertelemään näitä ja katsomaan. Niin mä oon tietysti edelleenkin näissä on kaikissa vahvasti se nainen. Ja ainakin näyttää siltä, että kaikissa on aina kesä. Kyllä, niin. Se oli se. Kesä. Mutta ehkä se, mistä meillä on vielä juteltu, että okei, täällä on pikkasen ehkä, ei kaikissa ihan suoraa katsekontaktia, mutta täällä on aika vahva katse kaikissa. Niin kun sillä tavalla, että jos sä seisot tietyssä paikassa, tuntuu, että tämä teoksen nainen katsoo katsojaa. Kyllä. Niin onko se tietosta? Se on tietosta, ja sitten samalla ei ole, koska en mä silleen, niin kuin, siinä työskennellessä välttämättä ajattele, että mihinkähän nyt, että tämän täytyy nyt katsoa muhun. Mutta se ajatus on kyllä siellä taustalla, että semmoinen katse ja katseen kohteena oleminen on tosi niin kuin voimakas teema mulla, ja se musta suodattuu kyllä näihin teoksiin. Että mä haluan jotenkin, että nämä naiset tavallaan ottaa haltuun sitä niin kuin katsetta ja niin kuin sitä omaa kehoa, ja niin kuin pystyy itse määritellä sen, että millä tavalla niitä katsotaan. Pystytkö kertoa vaikka näistä kahdesta, jotka on ihan tässä meidän takana, ja pääsee varmasti videokuvaan? Joo, tässä on kummasta mä nyt aloitan? Mä aloitan vaikka nyt tästä isommasta. Joo, toi on vuodelta 2021 ja musta toi on tosi kiva, että se päätyi just tänne. Tuossa mun mielestä nimittäin yhdistyy kauhean kivasti niin toi asetelmallisuus ja sitten toi niin kuin potretti. Että tuossa on vähän niin kuin viitteellisesti tilaa, ja sitten on vähän noita kasveja ja erilaisia maalaustapoja ja jälkiä, ja toi on värillisesti musta kauhean onnistunut. Joo.
Musta toi on kans hauska tommonen, niinku, tossahan se on vähän tommonen kyllästynyt toi nainen, vähän tohon tommoseen. Joo. Ja sitten tässä on musta hyvä tämmönen niinku tunnelma ja ihanat kirkkaat värit. Mistä sä sait näihin inspiraatioon? Nämä on vähän nyt vanhempia, että nyt on vaikea niinku ehkä sillain muistaa, että mistä just näihin tuli, mutta tämä musta menee kaikki siihen ihan samaan. Tässä on vähän semmoinen niinku, tiedätkö, omassa kehossa vähän tämmöinen niinku hankala olemisen teema. Ja sitten tässä on tämmöinen niinku vähän pysähtynyt tunnelma ehkä. Mutta onko sulla niin, että sulla on kaikilla näillä kuitenkin joku tarina? No joo, se tarina on semmoinen ei mikään selkeä juonellinen tarina, vaan mä koen, että mun tavallaan koko työskentely niin kuin on semmoista yhtä tarinaa, että mä käytän kauheasti mun omia niin kuin, elämänkokemuksia ja semmoisia jotain tunnelmia ja tunteet vaikka niin kuin nuoruudesta ja lapsuudesta ja näin. Ja mä ikään kuin myös niin kuin luon sellaista tarinaa, että nämä teokset on tavallaan semmoisia niin kuin oma elämänkerrallisia, mutta ei omakuvallisia. Mutta sitten vähän niin kuin sellaisia, että ne vois olla ehdotuksia todeksi ehkä. Panin merkille, että suurin osa ainakin näistä töistä ei ole signeerattuja. Okei. Ne on signeerattu sinne toiselle puolelle. Joo, mä välillä aina mä teen semmoisia kokeiluja, että mä signeeraan siihen kuva-alueelle, koska esikuvien mukaan musta esimerkiksi Alice Neilillä on tosi mahtava se signeeraus, kun se on se Neil. Mutta sit mä aina laitan sen ja musta se tuntuu, että se ei kuulu siihen kuvaan. Että se jotenkin häiritsee mua. Se ei tarkoita sitä, että ne eivät olisi valmiita teoksia. Ei. Valmis, vaikka sinne puuttuu. Niin, se on siellä toisella puolella. Että joo, se on vähän niin kuin... Joo, osa nykyajan taiteilijoista kyllä signeeraa edelleen teokset niin kuin kuvapuolelle, mutta sitten aika moni kyllä nykyään tekee sinne taakse sen signeerauksen. Niin kuin myös kankaalla niin kuin sinne taakse. Jääkö sulla töitä silleen niin kuin kesken, että sä palaat niihin? Joo, jää. Joo. Nämä eivät ole sillä tavalla, että yhdellä... No siis paperityöt on sellaisia, että ne on kyllä valmiita sit heti. Et se on semmoinen materiaalina, että se ei oikein kestä sitä työstämistä. Että sitten se pitäisi varmasti niinku pohjustaa, ja kun mä käytän niinku tämmöistä pohjustamatonta paperia, niin se on sitten semmoinen niinku kertamaalaustyyppinen. Mutta kankaalle käy niin useinkin, että ne tavallaan lepäilee ne työt. Että mulle tulee semmoinen olo, että nyt mä en tiedä, mitä tälle pitäisi tehdä, ja sitten se odottelee aikansa, ja sitten mä tartun siihen uudestaan. Yleensä sitten, kun on niinku ihan pakkoa. Onko susta jotenkin niinku vähemmän paineista työstää niinku paperille teosta? On mun mielestä. Niinku se on, tekeminen on rennompaa. Kyllä, just se. Et musta tuntuu, että mä saan niinku hirveän hyvin sen maalaamisen käyntiin, niinku kun mä teen näitä paperitöitä. Et siinä tulee semmoinen niinku oikein flow siinä maalaamisessa, ja sitten on niin hirveän kiva yrittää niinku saada ylläpidettyä sitä samaa tilaa niissä niinku kankaalle tehdyissä töissä. Et siinä tulee se, niinku se kankaalle vähän se semmoinen stressi siitä niin kuin materiaalista, kun siinä on niin kuin kauheasti työvaiheita ennen kuin sä pääset edes maalaamaan. Et kun sun pitää niin kuin kasata ne kehykset ja pohjustaa ja pingottaa ja näin. Ja sitten mä teen vielä pohjamaalaukset ja kaikki. Niin se on siis todella työläs. Sitten tulee vähän se semmoinen niin kuin se tyhjän kankaan niin kuin paniikki. Ja se pitää niin kuin selättää. Tämä voi olla ehkä semmoinen suuntauskin tulevaisuudessa tavallaan, että tehdään niin ikään kuin helpommalle pohjalle, vähemmällä paineella. Kyllä. Kai Stenvall teki sen sodanvastaisen näyttelynsä niin, että se maalasi vanerille kaiken. Joo, just se. Niin hirveä palo tehdä ja vaan, kun niitä vaan tuli. Nimenomaan. Se myös käytännön kannalta, että sun on varmaan helpompi pakata ja kuljettaa tällaisia. Ehdottomasti. Kaikki niin kuin käytänteet niin just näin. Helpommat. Ja jos ajatellaan niin kuin myös niin kuin vaikka ekologisesti, niin myös vaikka jos haluaa näyttää teoksiaan niin kuin muualla, niin kuin ulkomailla, niin näiden niin kuin kuljetuskustannukset on aivan eri luokkaa kuin vaikka jonkun niin kuin kontin, mihin pakataan niin kuin kaikki taulut. Että välillä miettii sitä ekologista puolta. Esimerkiksi Malvassa oli se valtava hieno avausnäyttely, missä oli se jonkun hollantilaisen tilataideteoksia, niin miten valtavia ne oli. Niin, kyllä. Miten ihmeessä ne on raahattu
saatu raakattua ja nehän kulkee ympäri maata. Kyllä, että se on niinku, mun mielestä niinku, taidekin on osa tätä ongelmaa ihan samalla tavalla kuin kaikki muutkin, että tavaroita lennetellään ympäri maailmaa, että onhan se niinku järkyttävää. Et tietysti maalauksissa on se, että niitä voi rullata. Mulla on siis aina sellainen tilanne, että mulla on jotenkin niin kiire, että ne on niinku sellainen märkiä. Että pitäisi olla sitten öljyvärimaalauksessa se, että ne pitää olla täysin kuivia, että ne voi rullata. Että pitää odottaa sellainen vuosi vähintään. Mutta joo, vuosi on. Niin. Että sitten, että jos siellä on paksuja kerroksia, niin ne voi olla vuoden sieltä sisältä märkiä, ja sitten kun sä rullaat sen, niin se menee niinku pilalle. Joo. Nyt kun on ollut tuossa tiskillä, niin teosten nimeämisestä on useampi kysynyt. Okei, joo. Että mistä ne tulee? Ja se, että kun ne on tavallaan niin kuin tietyllä tapaa noi teosnimet on semmosia tosi toteavia. Joo. Ja jättää tosi paljon auki. Joo. Siitä on useampi kiinnostunut. Joo, mulla vähän vaihtelee. Mä välillä tai useimmiten mä yritän nimetä ne niin, että ne jää tosi auki, koska musta on kiva, että ihmiset voi samaistua niihin ja heijastaa sille omia kokemuksia, että ne ei sillä osoita mun elämää välttämättä sillä nimellä niin tarkasti. Mutta sitten kyllä mä joitain teoksia on nimennyt myös jotenkin, että jos se on ollut mulle todella oleellista, että tää on just tää, että nyt tää kertoo tästä kohdasta mun elämässä vaikka, niin sit mä oon nimennyt sen niin. Mutta sit aika usein mä jätän ne kyllä silleen hyvin toteavasti. Joo. Et jotenkin musta se myös kestää aikaa kauhean kivasti, koska taiteen merkitys muuttuu ajassa. Että jos mä katson teoksia, jotka mä oon tehnyt 5 vuotta sitten, mä näen niissä tosi eri asioita, mitä mä näin silloin, kun mä tein niitä. Ja sit jos mä oon nimennyt sen kauhean tarkasti, niin mua alkaa häiritä se. Että musta ei tunnukaan enää tää todelta jotenkin. Tästä syntyi kysymys itse asiassa vielä, joka, jos haluat, ei ollut näitä alkuperäisten kysymysten joukossa, että jos tuntuu, että on vaikea, mutta miten sä vältät, kun sulla on kuitenkin nainen kohteena, niin sitten tämän aika vuosituhansisen keskustelun naisesta joko objektina tai subjektina? Kumpia nämä sun teoksessa olevat naiset on? No mun mielestä ne on subjekteja, koska mun tarkoitus on tavallaan, että kun naista on maalattu taidehistoriassa todella paljon, niin ja sitten voi helposti tulla sellainen olo, että ikään kuin mulla sitten ei enää olisi jotenkin oikeutta tai jotenkin sellaista, että miksi mun tarvii enää maalata tätä naiskuvaa, kun tätä on tehty näin paljon. Mutta sitten toisaalta se on just se syy, että mun täytyy tavallaan saada käsitellä mun omaa kehoa, että minkälaista on olla feminiinisessä kehossa tässä maailmassa, tässä ajassa, niin mä koen, että se on tosi tärkeä asia. Miltä maailma näyttäytyy juuri tässä kehossa. Hieno vastaus. Mun mielestä näissä kaikissa naiset on tosi omia itsejään ja että ne ottaa sen paikkansa ja ne näkee maailman niin, että niillä on oikeus olla juuri niin kuin ne on. Just niin, että se on se mun tarkoitus. Että ne ei halua esittää mitään. Ne on juuri sellaisia ja just nuo asennot esimerkiksi. Niin, kyllä. Ne on tosi provokatiivisiakin, mutta ihmisillä on oikeus. Niin, just se. Kyllä. Mistä nämä kasvot tulee näille ihmisille? Kun tavallaan on samaa kasvotyyppiä. Niin. Ja just se on hyvä kysymys. Tummalla naishenkilöllä on hyvin voimakkaat piirteet. Niin. Jotenkin ne muistuttaa myös sinua. Niin, joo, tämä on kuullut tosi monta kertaa. Niin, että kaikki on sillä, että maalat sä aina niille ne sun silmät. Ja sitten vaan se, että no varmaankin sitten. Koska niin kyllähän mulla on sellaista tavallaan sitä visuaalista materiaalia, mitä mä katsoin, että hei, tää asento olisi näin ja näin menisi. Mutta sitten se maalatessahan mä en katso sitä kuvaa varsinaisesti sitten enää, vaan sitten mä teen omasta päästä. Niin jotenkin se varmaan tulee jostain selkärangasta, vaan se jotenkin se oma kuvallisuus läpi, vaikka se ei ole sellainen tarkoitus. Joo. Ja mua kiehtoo myös, se saattaa tosi paljon inspiroida myös, jos mä näen jonkun muotikuvan vaikka, jossa on tosi erikoisen näköinen joku nainen, niin musta se on tosi kiinnostavaa.
että täällä on vaikka tosi iso nenä tai jotenkin ne piirteet on sellaiset jännittävät. Et musta on ihana tutkia ihmisen kasvoja ja käsiä ja kaikkea. Niin nämä ei ole semmoisia klassiseksi miellettyjä kaunottaria niin. kasvonpiirteiltä. No ei. Vaan pikemminkin hyvin persoonallisen. Nimenomaan, joo. Se on jotenkin ihanaa, että ne ei hymyile. Niin, se on, kyllä. Joo, se on ehkä semmoinen, en mä tiedä, ehkä se on semmoinen joku myös sellainen tyttöyden trauma. Sitten se, että millä tavalla tyttöjen pitää olla olemassa semmoisena reippaina ja hymyilevinä. Niin sitten nämä vastustaa sitä. Mitä taiteen tekeminen sulle itselle antaa? No, leipää. Niin, sitä kyllä. Se on ihan työ, mikä on aina täytyy myös muistaa, että se on työ mikä tahansa muukin työ. Se on tosi tärkeä pointti. Mutta kyllä se antaa tosi paljon mahdollisuuksia elämälle. Että se on semmoinen tapa olla olemassa, tapa nähdä maailmaa, ajatella, kohdata muita ihmisiä, keskustella. Se antaa myös mahdollisuuksia matkustaa, tehdä töitä muiden kulttuurien parissa. Että kyllä se antaa tosi paljon. Ja siinä pystyy myös tutkimaan hirveän syvällisesti itseään ja omaa elämää ja myös tekemään muutoksia. No mikä siinä on haastavaa taiteen tekemisessä? Haastavaa siinä on se, että taiteen tekeminen on todella kokonaisvaltaista. Se ikään kuin imee itsensä ihan kaiken. Että kaikki mitä sulle tapahtuu, kaikki mitä sun elämässä on, kaikki mitä sä näet ja koet, kaikki suru, mutta kaikki ilokin, kaikki rakkaus, kaikki epäonni, kaikki vaan valuu sinne taiteeseen. Et se on se välillä tuntuu, että se on sellainen, se on vaan niin sellainen kuluttavaa sitä kautta, että onko pakko tästäkin nyt taas tehdä taidetta tyyppisesti. Mutta sitten sille ei voi mitään, että se vaan on niin. Että maailma jotenkin näkee vaan semmoisen taideverhon läpi. Että se on musta haastavaa. Ja tietysti haastavaa on semmoinen kaikki, miten se työ menee eteenpäin, semmoiset omat tavoitteet ja niiden saavuttaminen ja semmoinen. Mitä sulle merkitsee taiteen vapaus? No, kyllä se tietysti merkitsee. Se on tietysti vähän vaikea kysymys, jos ajatellaan, että mitä taide on ja onko se sitten vapaata tai eikö se ole. Kyllä se taiteen täytyy olla tietyssä määrin vapaata. Totta kai se on sidoksissa, me ihmiset tehdään taidetta ja ei kukaan ole täysin vapaa. Että aina meillä on jotain sääntöjä, mitä täytyy noudattaa, mutta kyllä taiteen täytyy olla niin vapaa kuin on mahdollista. Mitäs sulla on seuraavaksi tulossa? Seuraavaksi mulla avautuu iso yksityisnäyttely Forspumilla Helsingissä. Ja sitten Milanossako oli tulossa? Sitä ei ole, päivämäärää ei ole löyty lukkoa, mutta alustavasti puhuttu vuodesta 2025. Joo. Kiitoksia. Kiitos. Selvittiin hengissä. Selvittiin.